Heippa hei, Hanne-Mari täällä. Ja jouluplanneriin inserttejä. Mulla on tossa tommonen Foxifixin pocket-kokonen dashboard, ja siihen mä tuun leikkaamaan. Ja tuossa on Planner Lovers Finlandin PLF:n sivuilla ollut Susanna Kekolan tekemä tommonen tonttutyttö, johon mä rakastuin ikihyvästi, toi on niin nätti. Niin tommosen sitten Jenny mulle vellumista teki tollasen tosi nätin vellumin, koristevellumin. Toisessa on tommosia karkkikeppejä koristeena ja toisessa on pelkästään tuo tyttö. Ja Susanna oli laittanut siihen, että oman käyttöön saa ottaa ja näin sitten tein. Ja sitten tuossa on tuommoista Heidin korttipajalta ostettua asetaattia. Tuommoisella lumikuosilla, jonka mä sitten leikkasin kans muotoon. Ja tein sitten tommosen ihanan, toi on tosi nätti kans tuo kuosi tuossa. Ja toi leikkuri mulla on Fiskarsin perusleikkuri, jonka mä oon sitten jonka mä oon Adlibriksestä jo tilannut itelleni. Sitten mä katon tohon, että minkälaista mä laittaisin tuohon dashboardiin, niin tuo taitaa olla Tiimarista ostettua lappua. Tai kartonkia. Ja se tuo on nuuttauslauta. Se on tuolta, tai ei nuuttauslauta, ei. Kun toi on toi, mikä toi on, taittoluu. Mikä sen nimi on? Apua. En mä muista nimeä tolle. Niin sillä vejään kuitenkin vähän se, että tuo taitekohta tulee nätimmin, koska tossa on kimalletta tossa kartongissa, ettei se sitten repeä ikävästi tuosta taitteesta. Niin kivasti, kun sillä pari kertaa vetää, niin se taittaa sen saumakohan tai sen selkämyksen, niin se on helpompi siitä sitten taittaa nätisti. Tuo on siitä samasta paperisetistä, toi punainen. Ja siihen jäi tommonen hölmöraja, mä jotenkin mittailin väärin. Niin mä taitoin vähän uudestaan toisesta kohtaa ja sitten taitoin sen uusiksi. Tossa mulla oli sama homma, niin sitten mä taitoin uudesta kohtaa. Niin sit siitä tuli vähän tommonen pyöreämpi tuosta selkämyksestä. Ja sitten mä lähdin suunnittelemaan, että mitä mä laitan tuohon. Noihin. Tuohon dashboardiin. Kun mulla tommoset sieltä löytyi, niin mä mietin, että minkälaista siihen sopisi. Mä testasin tuommoista vaaleanpunasävystä, niin se ei ollut. Mutta tossa on tommonen. Nuo palaset on myös sitä samaisesta paperikosta. Ja siinä on tommonen glitteriä sisältävä tuo raitanen. Ja mä käytän mittana vähän sen The 1407 Plannerin dashboardia, minkä mä olin leikannut muotoonsa silloin sopimaan tohon Foxin dashboardin sisälle. Käytin mallina ja sitten leikkasin ne kohillensa. Ja ajattelin vielä, että koristelen jollain tapaa sitä dashboardia sitten siitä
mutta se nyt jäi vielä seuraavaan kertaan, kun kasaan tätä mun TN:ää. Mutta ne sujahti sinne, ja eipä tässä sen kummempaa oo sitten tommonen kokoelma tuli seuraavalla kerralla sitten, ei seuraavassa luukussa, mutta seuraavalla kertaa kun näitä käydään, niin mä kasaan sitten tätä. Ei muuta kuin ihanaa joulun aikaa, nauttikaa, syökää paljon suklaata, pipareita, glögiä. Kiva kun katsoit. Moikka moi!